Okei, tervetuloa katsomaan Fortti-videoa. Blitz Royal Gang. Oikeesti kaikki ketkä kattoo, niin kommentoikaa. Blitz Royal on paras. Jos te ette tykkää Blitz Royalista, niin älkää kattoko tätä. Niin, ja kiitos. Kohta 100 seuraajaa. Mutta voitteko te kertoa kans, kun mä pidin liveä, niin mun live vaan yhtäkkiä sommus. Niin, miten mä saan sen silleen, että mä voisin pitää uudestaan liveä? Niin sinun tuli siihen joku, sinun ikäsi ei ole 16 tai blä blä blä. No ja. Jos katsotte videon, niin kerro myös se kans, miten mä pystyn pitää uudestaan liveä. Vitsi. Oh. No. Yksi ammo. Help. Ja jos te kerrotte, miten mä saan pidettyä sitä liveä, niin me pelataan vaikka kaikkea 1v1 ja kaikkea. Kiitti kun katoit.